Niin. Kaikki varmaan tosiaan kadehtii mua. Sitähän sä kysyit. Tiedätkö, mä googlaan itteni päivittäin. Mä tiedän, että se on sekopäistä. Se on totta. Mun on saatava tietää, että onko se joku paskalehti haukkunut mua tyrkyksi. Tai että olisiko musta ehkä joku nätti kuva vuoden muusikot listauksessa. Mä herään aamuisin ja mä mietin, että mitä Tuire Sireen tekis? Tuire Sireen ei ole enää edes mä. Se on joku mun luomus. On joku Minotaurus, jonka mä oon luonut. Ja jota mun on ruokittava. Ja sitä ruokitaan ylistyssanoilla. Ja paskapuheella. Ja mä. Mä oon aivan liian fiksu ole uupunut tai tylsistynyt. Mun on ihan pakko saada tietää, että miten muut mut näkee. Koska se on ainut keino saada tietää, miten mä ite näen itteni. Ja nyt mun pitäisi kirjoittaa joku albumi. Eikä mä halus valittaa mut. Mistä helvetistä mä kirjoittaisin yhtään biisiä? Mä en tee muuta kuin googlaan itteeni, polta ruohoa ja astulpoin sähköhammasarja.